Joka puolelta tuli vastaus, että ei oikeastaan haluta seurata uutisia, koska ne on niin negatiivisia. Silloin mulle syttyi ajatus, että Uutisonille on tilaus. Hyvä uutinen on uutinen. Tarkoittaa sitä, että kun tutustuu päivän uutisvirtaan, niin todellakin on uutinen, että löytää hyvän uutisen. Laajemmalti ajateltuna hyvä uutinen tarkoittaa mulle, että siellä on jonkunnäköinen myönteinen pohjavirta, punainen lanka, jota seuraamalla kokee jonkun asteista toivoa. Nykyisessä uutisvirrassa mut sai ajattelemaan, että Uutisonille on tarvetta, oli se, että kun tutustuin päivittäiseen uutisvirtaan, niin selvisi, että 60-80% on kielteistä uutisointia, 5-15% on neutraalia ja 5-15% on myönteistä. Sitä myönteistäkään on aika vaikeaa löytää, joten ajattelin, että ehdottomasti hyville uutisille on tarve. Muistan hyvin hetken, milloin Uutison sai alkunsa. Juttelin ex-kollegan kanssa puhelimessa ja todettiin, että huonoja uutisia koko ajan. Lähdin kyselemään vaimolta, mikä hänen suhtautuminen uutisiin on, ja sen jälkeen vielä lähipiiriltä. Ja joka puolelta tuli vastaus, että olo on ahdistava. Suurin väärinkäsitys hyvistä uutisista on se, että ne olisi kevyitä tai huttua tai hauskoja. Me käydään aika vakaviakin asioita läpi, kunhan siellä löytyy jonkun asteinen, sanotaanko toivo, myönteinen mahdollisuus löytää sellainen lopputulos, että se antaa ihmiselle enemmän kuin mitä muu uutisvirta antaa. Uutison eroaa tavallisesta uutisvirrasta aivan täysin. Meillä ei käsitellä minkäänlaista kriisiä, sotaa, ahdistusta, vastaavaa, mitä valtamedia uutisoi. Meidän uutisissa on yllätyksellisyyttä ja on sitä toivoa. Eli meidän uutiset Uutisonilla on kaikki sellaisia, että niissä on pohjavireenä sellainen myönteinen katsanto sen uutisen jälkeen. Uutisonille sopii sellainen uutinen, jossa löytyy sellainen ajatus pohjavireenä, että asioille löytyy ratkaisu, myönteinen tai ylipäätänsä toivoa antava sellainen uutinen, joka saa ihmisen ajattelemaan, että asiat voi ajatella noinkin, eli että ei lähde siihen negatiivisuuteen mukaan. Uutison on tehty ihmisille, jotka haluaa saada elämäänsä muutakin kuin sitä päivittäistä klikkiotsikkoahdistusta, ketkä on kuitenkin ajan tasalla. Me uutisoidaan niin laajalti kaikesta, että ihmisen pitää olla utelias ja löytää tavallaan uusi ajattelutapa. Mä toivon, että ketä tulee Uutisonin sivuille, että hänelle jää sen vierailun jälkeen parempi olo kokonaisvaltaisesti verrattuna siihen, kuin mitä hän millä ajatuksella hän ensin oli katsottuaan esimerkiksi aamun uutiset. Tavoitteena on saada Uutisonista sellainen media, joka saavuttaa Suomessa sellaisen määrän kävijöitä, että voidaan ajatella, että me ei olla pelkästään niche-media, vaan varteenotettava kanava uutisoida myönteisiä uutisia, että hyvä uutinen on uutinen.